No niin, mä yritän puhua reippaasti ennen kuin kaikkien kahvihammasta kolottaa. Tämmöisestä oikein mielenkiintoisesta asiasta kuin johtamisesta. Mua pyydettiin puhumaan, antamaan kommenttipuheenvuoro. Tässä on hyvin mielenkiintoista se, että mä hallinnoitsijana näen tässä näissä neuvolakyselyissä, mikä tässä tuli, mistä Tuovi ja Marke kertoi, niin mä näen tässä merkin siitä, että me ollaan onnistumassa historiallisessa suunnanmuutoksessa neuvolatyössä, yleensäkin ehkäisevässä työssä. Eli todella iloisesti olin yllättynyt siitä, että resurssit on kohentuneet, laajat tarkastukset toteutuu, niiden sisällöt on aika lailla sinne päin, mitä ollaan ajateltukin. Määräaikaiset terveystarkastukset toteutuu myöskin aika hyvin. Ja erityisesti se on ollut ilahduttavaa, tai ei ollut tässä tutkimuksessa, mutta jossain muussa, että asiakkaat on kokeneet laajat tarkastukset erittäin myönteisenä ja laajoihin tarkastuksiin osallistuvista tai näistä huonomman sosioekonomisen aseman omaavista ihmisistä suurempi prosentti osallistuu laajoihin tarkastukseen kuin muista perheistä. Et se on mun mielestä sellainen tosi tärkeä signaali, että me ollaan onnistumassa jossain aika isossa asiassa. Valtioneuvoston, siis mikään muutos ei tapahdu, jos ei ole olemassa visiota ja näkemystä. Ja täällä nämä rouvat, ketä täällä on eturivissä, ovat olleet tässä aika lailla mukana, että ollaan saatu nämä valtioneuvoston asetukset 380 ja 338 näillä kahtena eri vuonna, ja sitten myöskin terveydenhuoltolaki, jotka on mun näkemyksen mukaan aivan merkittävällä tavalla muuttanut ehkäisevän terveydenhuollon asemaa koko terveydenhuoltojärjestelmässä. Eli mä en tiedä, ehkä täällä ei ole enää sellaisia, jotka muistaa vuotta 1944, mutta se on sellainen vuosi, jolloin on aikaisemmin, eli 70 vuotta sitten on säädetty yhtä tiukka normiohjaus ehkäisevälle työlle kuin nyt, mitä tapahtui vuonna 2009. Se tiukka normiohjaus, niin se oli erittäin tärkeä siinä ajanjaksossa, ja sen avulla neuvola silloin kehittyi todella voimakkaasti, ja sillä oli erittäin iso merkitys Suomen terveydenhuoltojärjestelmässä ja Suomen lasten terveydessä. Ja sitten kun saatiin niin hyvät tulokset, niin tuumattiin, että tai ei osattu ikään kuin arvostaa enää sitä hyvää työtä, mitä ehkäisevissä palveluissa tuli. Tuli kansanterveyslaki ja tuli hallinnon uudistus, ja ajateltiin niin, että kunnissa on viisautta päättää siitä, mitä ehkäisevissä palveluissa tapahtui. Sitä saatiin, mitä tilattiin. 90-luvulla ja 2000-luvulla tehtiin todella hyvää työtä, mutta jokaisessa kunnassa todellakin päätettiin, mitä siellä tehtiin. Ja ihan Vantaalta, kun olen tulossa, niin voin se nyt jo tässä vaiheessa kertoa, että Vantaallakin oli terveystarkastusohjelmat, jotka virallisesti ilmoitettiin valvoville viranomaisille, tai ei silloin kyllä paljon mitään edes valvottu, mutta jos joku jotain sattui kysymään, ei, mutta että sitten meillä oli 5 kaupunkia kaupungissa, jossa jokaisessa neuvolassa suurin piirtein tai ainakin jokaisella alueella tehtiin, niin kuin sillä alueella parhaaksi katsottiin. Ja tämä oli vain pelkästään Vantaalla. Ja siitä me lähdettiin vuonna 2007. Ja niin kuin mä tässä olen todennut, niin suunnanmuutos edellyttää aina vahvaa visiota siitä, että halutaan siirtyä pois siitä status quosta, eli siitä tilasta, missä sillä hetkellä ollaan, ja se edellyttää vahvaa johtamista. Ja siitä, tätä vahvaa johtamista on tarvittu valtionhallinnon tasolla, ja sitä on tarvittu myöskin kunnissa. Ja kun mä tässä puhun johtamisesta, niin tämä suunnanmuutos on todella edellyttänyt sitä, että meillä on näkemystä ja meillä on peräänantamattomuutta. Ehkäisevä työ on kulkenut Suomen historiassa aina yhteistyössä korjaavan työn kanssa. Ja niin kuin nuo 2 hauvaa tuossa, niillä on ollut aina vähän erilainen tasapaino. Ja tuo korjaavan työn hauva kyllä oli vetämässä aika paljon niin kuin kotiinpäin siinä vaiheessa, kun alkoi tulla
alettiin huomaamaan, että nämä palvelut on niin erilaistuneita ehkäisevällä puolella, että me tarvitaan jotain uutta. Ja se on edellyttänyt todella kovaa taistelua, mä sanon ihan oikeasti taistelua, ehkäisevän terveydenhuollon ja terveyden edistämisen puolella kaikilla tasoilla, sekä valtakunnallisesti, mutta mä puhun nyt myöskin sit siitä paikallisesta tasosta. Eli ihan se, että kuka puhuu ehkäisevän terveydenhuollon asioista. Esimerkiksi Vantaalla meillä oli erityistyöntekijöillä aika iso asema siinä, kun määriteltiin, että mitä neuvoloissa tehdään silloin, kun mä oon Vantaalle mennyt. No sitten tulee taisteluresursseissa, ja tästäkin mä sanon ihan suoraan, että taisteluresursseista, sitä ollaan käyty valtionhallinnon taholla, sitä ollaan käyty myöskin kunnissa, ja tiedän, että edelleenkin kunnissa käydään tätä taistelua, vaikka meillä on jo nyt nämä velvoittavat asetukset. Sitten me ollaan tarvittu näkemystä siitä, mitä neuvolatyön tai mitä siihen neuvolatyöhön, miten sitä sisältöä täytyy kehittää. Eli tässä tullaan tähän, että nämä laajat tarkastukset, sitten myöskin se, että meidän täytyy mennä sen mukaan, että on tutkimusnäyttöä ja niin edespäin. Eli kerta kaikkiaan niin kuin siihen vanhaan. Niin kuin mä sanoin, niin tehtiin todella hyvää työtä silloin 1990-luvulla ja 2000-luvulla, mutta se oli vaan niin erilaista ja niin hajanaista, että sillä ei enää pärjätty. Mutta sitten mä kerron ihan nopeasti, että mitä tämä on tarkoittanut muun muassa Vantaalla, tämä muutoksen johtaminen käytäntöön. Kun mä sanoin, että tämä on ollut historiallinen suunnanmuutos, ja kun ihmisiä pakotetaan tai heitä velvoitetaan tulemaan pois sieltä mukavuusalueelta, niin se on muutosprosessi, ja se muutosprosessi täytyy johtaa. Ja tämä käyrä, mikä tässä on, tämä Kübler-Rossin surukäyrä, niin tämä on ollut hyvin niin kuin kuvaava siinä, miten on menty ensiksi esimiesten kanssa, miten on menty työntekijöiden kanssa, miten on menty myöskin meidän yhteistyökumppaneiden kanssa, kun me ollaan jouduttu luopumaan siitä, mikä on ollut vanhaa ja hyvää, ja se on vielä itse luotu ja paikallisesti oikein niin kuin sydämellä ja rakkaudella tehty, niin se on ollut työtä ja tuskaa meille kaikille, mutta että ehkä tässä vaiheessa sitten pikkuhiljaa ymmärretään se, että miksi näin on pitänyt tehdä. Esimerkiksi Vantaalla me pidettiin, tai ensiksi kun siellä aloitettiin, niin katsottiin sitä lähtötilannetta ja ihan sitä, että mitä me saadaan sillä resurssilla aikaa, mikä meillä on. Ja ihan tällaisilla proosallisilla kuormituslaskureilla ja työajan seurantalaskureilla, joiden avulla sitten yritettiin katsoa sitä, että meillä on näin paljon aikaa, meillä on näin paljon terveydenhoitajia, mitä sillä saadaan aikaa ja missä ne resurssit kaikkein parhaiten on kohdennettuna. Ei voinut ajatellakaan, että meidän terveydenhoitajamäärällä silloin tai lääkärimäärällä lähdetään toteuttamaan tätä asetuksen vaatimuksia, koska ne oli niin alimitoitettuja, vaan se on johdon tehtävä määritellä ne tehtävät ja työt, ja silloin me katsottiin, että mitä niillä resursseilla saadaan aikaan, ja lähdettiin siitä. Sen jälkeen sitten, kun saatiin sitä analysoitua, sitä tilannetta ja näin edespäin, taisteltua myöskin niitä resursseja lisää. Eli siinä vaiheessa, kun tiedetään, että okei, että resursseja tulee, niin siinä vaiheessa sitten lähdettiin miettimään näitä uusia terveystarkastusohjelmia ja ohjeistuksia, niiden ohjeistusten uudistamista yhdessä henkilöstön ja yhteistyökumppaneiden kanssa. Ja kaikilla oli se murhe, että kun se vanha oli niin kamalan hyvä ja hieno. Mutta tässä kohtaa sitten päästiin hyvin eteenpäin. Sitten kun saatiin uudet terveystarkastusohjelmat aikaiseksi, niin erittäin tärkeä asia on se, että meidän luottamushenkilöhallinto, eli meidän päättäjät on tietoisia siitä, että mitä me tehdään. Eli kaikki terveystarkastusohjelmat viedään lautakuntaan päätettäväksi, ja siinä samalla kerrotaan, että tällä resurssilla saamme muuten sitten tämän verran aikaan, ja emme sitten yhtään enempää, mutta sitten kun saamme lisää, niin sitten täytämme nämä vaateet. Mutta tämä on todella helpolta kuulostaa vielä tämäkin varmaan, vaikka tätä yritän tässä vähän inhorealisestikin ehkä kuvata, mutta sitten käytiin taistelutiloista. Kun me saatiin resursseja, me ollaan saatu vuonna 2008 jälkeen 23 terveydenhoitajaa, 3 perhetyöntekijää, 14 lääkäriä. Ne eivät todellakaan mahdu niihin vanhoihin tiloihin, eikä mistään meinaa löytyä uutta tilaa. Sitten kun saatiin tilat, niin sitten oli edessä se, että tällainen väkimäärä tarvitsee tietenkin hyvät välineet ja resurssit.
sinne. Sitten kun me saatiin yhtenä vuonna 9 terveydenhoitajaa neuvolaan, niin kaikki 20 000 asukasta, heidän neuvolapalvelu ja raja tai alueensa täytyy tietenkin jakaa uudestaan, koska eihän niitä terveydenhoitajia ei mihin vaan voi laittaa. Nämä on aika isoja hommia. Sitten nämä uudet piti rekrytoida, perehdyttää, henkilöstö piti kouluttaa, väestö informoida. Meillä kaikilla Vantaan terveydenhoitajilla on myös työnohjaus. Ja se on mun mielestä ehdoton edellytys, varsinkin nyt, kun nämä laajat tarkastukset on tulleet. Mutta kaiken kaikkiaan tämä muutoksen johtaminen on vaatinut kaikilla tasoilla, valtionhallinnosta meille sinne kuntaan, niin perustelua, kuuntelua, perustelua ja perustelua. Mutta tällä hetkellä me ollaan mun mielestä todella hyvässä tilanteessa siinä mielessä, että se perusta alkaa olemaan kunnossa. Siinä mielessä, että neuvolalla on nyt niin kuin, me ollaan historiallisesti siinä tilanteessa, että meidän niin kuin tehtävä on virallisesti tunnustettu ja sitä valvotaan ja näin edespäin. Vuonna 1944 sillä lailla niin onnistuttiin vähentämään radikaalisti Suomessa lapsikuolleisuutta. Nyt me ei olla sellaisen tilanteen edessä, me ollaan sen edessä, että meillä on 2010-luvun väestön vaateet ja haasteet. Ne on erilaiset kuin aikaisemmin, mutta että kun me voidaan kysyä niin, että miten voimme olla avuksi tälle 2000-luvun väestölle, niin mä olen aivan varma, että me onnistutaan todella hyvin, koska me ollaan voitu niin suuresti muuttua jo tähänkin mennessä, että mä uskon Suomen terveydenhoitajiin tässä kohtaa. Kiitos Arja ja kiitos kaikille loistavista kommenttipuheenvuoroista.